Mietit, pitää vaan katsoa, että oikein mies ei ota. Mietit, että pitäisikö mäkin ottaa täällä Oulun, jos on auton lämpittelee. Miiatti me ajetaan. Uusia vipulla Oulumpeleja. Pidetään paus. Parit lonkeria puolit tosi huolta. Ensinnäkin kerralla varmasti puhallettaa silleen. Silloin kun tuo kupla meni saarissa, missä se Aki on? Onko se tuolla takapenkillä kummolla, mutta ei se ollutkaan. Tuli Anttila Esa, tuli Aki vastaan. Se oli velekko ja velekko aika olla takaisin. Eikö ole aika pahasti mukaan? Oo. Niin on kiinni. Vois täällä tuosta pihalta kaapia itelle. Rappaa siitä asfaltita ihan matka. Joo. Ei paha. Ei ollenkaan. Aika väpää. Niin on. Ollaankin vaan yksi. Jäähän sinne. Hitaasti menee. Sopatti. Näin kun mennä käytte. Se ei oo alkuperäinen. Ei, se ei yhtään istu. Tuolla porukassa nyt meillä on.
Älkää menkö eteen nyt, niin mä otan kuvan tästä. Vuosina 5 olla originaali kupla, todellinen helmimyyjä, eniten tarjoavat tarjoukset voi jättää ovesta sisään ovi-autossa auki. Myös myydään eniten tarjoavalle tarjoukset voi jättää, kuten edellä mainitsin, tuoda sisälle auto-ohjauksen puolella sitten auki. Elikkä auto numero 80 sekä auto numero 28 tässä vaiheessa myydään ihan meidän julkisesti tässä puheenvuoron ilmi. Eniten tarjoaville siis tarjoukset voi jättää autoon sisään. Kiitos. Kilpailujen jälkeen sitten tuo syönti, eli lätynsyöntiosakilpailu käydään vielä erikseen lävitse. Ja rupeavatko V-kapsipojat olemaan? Timo Kangas on siellä. Joukkueet ovat ilmeisesti pikkuhiljaa valmiita. Nostakaa käsi ylös, mikäli olette valmiita. Ovatko ajanottajat valmiita? Ajanottajat käsi ylös. Kyllä, kaikki on valmista. Kilpailu voi alkaa valmiit paikoilla. Aja! Tapahtuu lähtö. Ja tämä on erittäin tasainen tämä lähtö tässä vaiheessa. Vielä vaikea sanoa kumpiko johtaa, en osaa sanoa. Ehkä tämä keltainen kupla tässä vaiheessa on pikkasen edellä. Pohjoisen pojat pikkasen johtavat vielä tässä vaiheessa Ritari Racingia Porista. Kun mutkaa tullaan erittäin tasavakista, ainakin tasavakisempää kuin äsken. Erittäin tasavakista kerta kaikkiaan. Nyt lyödään kohta liinat tiskiin siinä tunkin kohdalla ja ruvetaan sitten ruuvaamaan sitä rengasta. Katsotaan sitten miten tässä sujuu tuo renkaan ruuvaus. Hyvin näyttää nousevan muuten tällä oranssilla joukkueella, eli oranssikuplalla Ritari Racing Porilla. Oikein hyvä tyyli. Kupla nousee kerta kaikkiaan hyvin, mutta niin nousee myös tässä toisellakin joukkueella. Meillä on vähän vaikeuksia, että joukkueiden kanssa sillä toisella sivulla on toisen joukkueen nimi ja toisella, että pitää koko ajan tässä kääntää sivua. Mutta tässä vaiheessa näyttää siltä, että kuplat ovat erittäin tasaisia. Jaha, kyllä siinä nyt kävi niin, että kyllä, siellä mennään jo. Porin pojat ovat ilmeisesti tässä vaiheessa kyllä aivan sellaisessa johdossa, kun vielä toiset eivät ole rengasta irti saaneet. Pohjoisen pojat eivät ole vielä kummia saaneet irrotetuksi, mutta varmasti kohta saavat. Ja nyt tapahtuu tuo kepin kierähdys. Kepin kierähdys tapahtuu varmasti. Tällä herralla on muutenkin jo vähän neuvoa antavia, niin ehkä tämä kepin pyörähdys tekee ihan hyvää. Katsotaan. Ja nyt tapahtuu kepin pyörähdys. Myös pohjoisen pojilta kumitella saappaat pyörimään. Keppi otsalle, oikein hyvä tyyli. Tyylipuhdasta kierittelyä kerta kaikkiaan. Ja rupeaa pian olemaan 10, nyt on valmista. Tällä toisella joukkueella Porin pojat lähtevät tulemaan sieltä. Aika skarpisti tämä herra kyllä tuleekin kaikesta huolimatta. Lippa väärinpäin noin. Ja siitä lähtee toinen herra erittäin nopea kyyrilähtö. Hän on jo nyt tuolla kohdassa ja rupeaa pyörittämään. Tässä vaiheessa siis Porin pojat vielä johtavat pohjoisen poikia, mutta eroa ei kyllä ole kovin paljon. Tämä kilpailu menee erittäin tiukaksi. Katsotaan. Keppikin jäi vielä itsestään pystyyn, kun pohjoisen poika siitä lähti. Sinkoilee renkaan kanssa ja pieni vyön alla siinä juostaan ja pyöritetään rengas seuraavalle. Ja tämä kuski lähtee nyt viemään tuolta rengasta ja se sujuukin kyllä ihan kivasti. Jaha, sieltä porinpojat, toinen porinpojista lähtee tuomaan. En tiedä mihinkä hän on nyt menossa tällä hetkellä. Ilmeisesti ajatteli viedä kotiin tuliaisiksi muutaman tötsän. Hänelläkin oli tämmönen keräilymeininki tuossa. Jättävenäsi eksyä joukkueestakin, mutta tämä punalippuinen herra tulee korjaamaan hänet talteen. Oikein hyvä. Ei tuossa nyt pahemmin vielä sektoria rikottu. Kyllä tämä on vielä ihan hyväksyttävä suoritus pääse, ettei nyt kaikki tötsät lentelee aivan minne sattuu. Väliessä nämä Oulun pojat tällä hetkellä, mutta yksi henkilö ei vielä paljon merkitse. Pieni sähläys tunkin kanssa, niin se on jo sitten tasoitus. Katsotaan. Jaha, siellä pientä kannustusta, tötsä heiluu noin. Ja nyt lähtee tulemaan sieltä
toiseksi viimeinen Oulun poika kyllä pitää paikkansa. Ja nyt lähtee viimeinen Oulun osuuden viejä. Katsotaan miten käy. Nyt saa kyllä pitää kiirettä, mikäli Oulun pojat meinaavat saada vielä Porin pojat kiinni. Katsotaan. Nyt näyttää kyllä pahalta, sillä siellä, en tiedä onko rengas jo kiinni. Ikävä kyllä he eivät ole aivan vielä onneksi saaneet rengasta kiinni. Siellä yksi herra ja Pohjoisen pojille. Katsotaan, menee jännäksi. Nyt laskeutui tuo oranssikupla ja nyt lähtevät Porin pojat työntämään, kun vasta Oulun pojat tässä vaiheessa kiinnittävät rengasta. Tämä näyttää kyllä erittäin lohduttamalta tässä vaiheessa, mutta kyllä tasaista on. Ja siellä hurrataan jo, mutta vielä ei ole kuitenkaan maalissa, mutta kyllä kohta ollaan. Ja vielä takaperin kierrätys, niin kohta ollaan aika poikki sitten nyt. Noin. Ja kyllä nyt näytti siltä, että kyllä siinä niin kävi, että Poripojat ottivat selvän voiton. En tiedä mitenkä selvä, tuliko uusi aikaennätys, sitä ei tiedä. Punainen lippu heiluu komeasti Porin pojilla, oikein hyvältä näyttää. Ja pian saadaan täällä sitten aika pojille. Mikä oli heidän aikansa? Ja nyt tietä tarvitaan, sillä sieltä tulevat sitten Pohjoisen pojat Oulusta. En tiedä, työntävätkö auton yleisön joukkoon vai työntävätkö sen minne. Jotsat eivät kaadu, takaperin kierrätys ja aika poikki. Aivan tuota pikaa nyt. Siinä ollaan ja sitten saadaan aika myös heille. Pohjoisen poikien aika on sekin kova, sekin alittaa Sehän oli hieno suori. Jukka, eikä mennyt hyvin? Aivan loistavasti. Mikä on nyt tunnelmat heti jälkeen? En tiedä kuinka oli Kauhanen nälässä. Kerrottua jotakin täällä toisella joukkueella. Meidän samalla tavalla vähän julkisen dopingin mallissa kokonaisuudessa on se siitä Kauhanen ja se Kalle! Vaino! Ja hän siellä on oikein kannusteltavia ja suosikkeja kerta kaikkiaan juoksena huutoa sinun nuolella lautasta. Ensimmäinen joukkue lähtee menemään ja se on Porin joukkue. Se on kyllä paha. Porin on erittäin paha joukkue. He johtavat kyllä ja kertaa lentää. Nyt tehdään huutoa, miten se on jo mukana tekeminen huudon perässä sujuu ja ei mene. Siinä menetään se ottaa. Siinä on sitten vielä se Venäjä, joka on sitten lähtiä siellä kohtaan. Se on kymmenen taas, jos se on todellakin pojista heillä on hyvä vähän nautiskella siitä, oikein ollaan takaa. En tiedä, onko pohjoisesta lähti Portugalin niin paljon tässä. No, eipä taida olla. Tarvittiin Montialaisen näköistä minua on tuolla pohjoisen puolella. Aplodithan me kerätä tuosta suorituksesta kerta kaikkiaan. En tiedä mitä sitä vaivaa. Ja ei kun kovin päätä huimaa tuo pohjoisen poikien meno, mutta sitten asteen Porin meno on kyllä hyvänlaista vielä tässä vaiheessa, kun lähtee pureskellaan, kun tullaan uudelleen vasta liikkeelle toiseen.
näköiset pöytään, eivät törmää hän oikein tämmöisen 86 vuotta siitä niin nopeasti sujuu tuo Suominen häneltä kerta kaikkiaan. Ja pohjoisen pojat pistelevät lähtöjä, nyt kuskipittelee kuitenkin ilman hänkköistä tässä vaiheessa. Selvää on, että Pori johtaa. Siinä katsotaan kuitenkin tietysti luonnollisesti on tässä pohjoisen pojat. Katsotaan. Sauni tatkat, sulla on nälkä, mutta ei sulla mikään nälkä oo! Anna mennä, Ari! Sä syökyttä pienet muksut! Ja tuntee jälkeen niin, että tiedän, että vähän voimasanat ovat kyllä tänään muotia. Näyttää vähän siltä. Tai kuultaa. Muistuttaa vähän jotain jääkiekko maalivahtia enemmän tuo kasvomiekki hänellä. Hän sillä syljäkselee vielä näitä pullanpalasia matkallakin, mutta jaksaa ilmeisesti tulla jotenkin maaliin. Kyllä, siinä lensi vielä kirjapalaa. Ja nyt tapahtuu totaalinen törmäys. Siinä tunkia vähän siirretään, mutta pääsee, että tunki kuitenkin kierretään. Ja nyt hän ei oikein osaa päättää kummalta puolelta tunki kiertäisi. Tehdä toisen niin, että kierretään sen vaikka tuolta toiselta puolelta. Katsopas vaan. Vieläpä tunki mukanani kotiin. Eipä tällä onnistua. Kyllä tunki on tuolla Vaasaan. Nyt pitäisi kuitenkin saada siellä tunki jotenkin kierrettyä. Siinä vähän jalalla alitetaan paikalla. Näitä tehdä tuolta sieltä tällä puolella. Ja kerta kaikkiaan täytyy sanoa, että nopeaa. En tiedä tuleeko uusi aikaennätys. Katsotaan miten me tuossa U-käännöksessä sujuu. Se menee kyllä erittäin hyvin. Tämä on yksi parhaita U-käännöksiä tähän mennessä, mitä Poronpoika on tehnyt. Ja vähän tötsää siinä maistellaan noin. Toinenkin tötsä otetaan mukaan. Lyödään se kuulaiseksi. Ei tiedä, että sinne. Ja sitten Poronpoika, jotka oli kyllä todella kovatasoisen ajan 4.50. Ja sieltä lähtee ilmeisesti Ankkuriasuuden vie ja hän on jo tulossa. Hän tekee oikeaoppisen käännöksen ja ottaa loppukiihdytyksen kauan kun aikaa sujuu. Katsotaan. Ollaan ilmeisesti maalissa. Ei olla ihan vielä. Ollaan ensin tötsä mukaan. Noin. Todella hyvä törmäys. Siinä näette, että tötsä kestää kyllä yhdeltä. Ilmeisesti tullaan maaliin. Joo, ei ole ennen ollut näitä Kuitenkin ilmeisesti pyrkimyksenä on, että ikkunat pidetään kiinni. En tiedä sitten pysyvätkö ne. Katsotaan. Sinne kuitenkin aletaan nyt mennä. Uskon, että iskerit ovat pienellä koetuksella kyllä tässä vaiheessa. En tiedä, onko autolla tarkoitus vielä ajaa sitten matka tämän jälkeen. En usko, että tällä autolla kyllä pystytään mitään reissua tekemään enää tuon kampeamisen päälle. Siinä vähän pakollisia vaatteita riisutaan pois. Siitä lähtee ainakin hattua, kenkää ja muuta mukavaa pois. Nyt siellä on jengiä. En tiedä itse asiassa tarkalleen kuinka monta tällä hetkellä. Voitte pitää pientä lukua meille. Onko jollakin tiedossa jokin luku siinä? Ja tehdään sillä periaatteella, että pojat änkeävät nyt tuonne autoon aivan sulutta ja sitten sen jälkeen kun sieltä tullaan pihalle, niin katsotaan kuinka monta poikaa sieltä tulee. Koska siellä on vaan poikia, niin lisääntyminen on aika mahdotonta, joten eikä se ole sama määrä kuin mielestäkin. Ei mitään hätää. Joko tekee tiukkoja? Renkaappahan tuli liittyy eturengasta ja ihan Joku panevat ovi kiinni. Ja muutama kenkäpari on siinä poistunut ilmeisesti ja ovet lyödään lukkoon. Ihmiset ovat autossa sisällä. Ja nyt olisi pienet kuvaukset paikalla, eli nyt jos haluatte ottaa kuvia, niin kuvatkaa tässä vaiheessa, sillä nyt näette auton täydempänä kuin koskaan. Kiinnittäkää huomiota takarenkaiden ripustukseen. Takarenkaat ovat lähes suorassa. Ilmeisesti pientä aurauskomassa. Ja nyt jos saha olisi jollakin, niin saataisiin paremmin porukat mahtumaan sisään. Oikein hyvä, tai sitten leikata joku pajavasarakin pannaan kyllä merkille. Siellä näkyy vähän paljasta pintaakin, siinä nimittäin jätkältä pääsi napa loistamaan, kun yritystä riittää. Kaikki ovat valmiina siellä ja sitten kun olette olleet sen pakolliset 2 tuntia, niin voitte tulla ulos. Mitä? No niin. Sieltä näkyy puhtaaksi selkä Jeren paidasta. Pikkasen on tunnelma tiivis. Ja nyt suoritamme laskelman. 1 henkilö tulee sieltä ulos. Lasku. 2. 3. Ja nämä henkilöt voivat sitä mukaan, kun tulette, niin poistukaa siitä, niin pysytään laskuissa. 4. Säkin voit laskea siitä ihan hyvin, niin. 5. 6. 7. 8 on tällä hetkellä tiedossa. 9, 10, 11. Montako niitä nyt oikein tulee sieltä hittavia, kun tässä menee laskut sekaisin? Onko joku mukana vielä tässä vaiheessa? Viertalo vissiin laskee siinä. Oi hyvänen jysäys. Ja Porin poika siellä alimmaisena. Ja montako poikia oli? 13 poikaa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 juttua kotoa. Saanko mä 14 vai valehteleeko mun silmät? Onko niitä 14?
14 isokokoista raavasta sonnia mahtui kuplavolkkariin. Annetaanpas pienet aplodit tälle yritykselle. Tämä oli kyllä kerta kaikkiaan loistavaa. Jos joku valittaa joskus kun kaupungilla joku tulee ruinaamaan kännissä kyytiä, että viittiks heittää mut himaan, se on aika. Meni tänne katolle ja meni alas. Kyllä voitaisiin sitten vasta voi irrottaa lähtempää moottorimaan sen sieltä jopa muutakin metodeja. Mitä tähän sisältyy kerrottamaan meille? Joo, tätä on tarkoitus kyllä, että me otetaan moottori irti tuohon maahan kungin päälle ja aitamme siitä poikki. Niin tämä homma ei ole mitenkään vertailukelpoisia maailmanlaajuisaikaa, mikä joku alle 30 sekuntia, koska nämä on normaali auto, normaali liikenneprosentti, eikä minkäännäköinen jetty tehty. Kaikki voi tarkoittaa, joka mutelien puuttuu piruista kiinni, niin se kuuluu. Sitten ei ole moottori irti, sitten otetaan toinen osakerroin hetken kuluttua ja pistetään moottorin paikalle ja käyntiin, sillä on kokoustumista myös auto. Ei se välttämättä silloin, kun on paikallaan, niin voi olla autoilla. Se menee vähän tuolla ajalla, että se on hyvin tehtävä ollut. Eli siinä toisen osakerroin paikallinen toki silloin, kun moottori käy. Tässä vaiheessa oli esille tietoa siitä, että kupille johtojen kupit onnistutetaan toisenkin ja kupi turku. Siinä onkin. Ja tämä Kööpenhaminan Kööpenhaminan mies, että se haastatteli hän ilmeisesti Turusta, ja tämä toinen kaveri, tämä Piilen Pussi Sinihalainen mies, hän on herrasta. Kiitos teille. Otetaan, että turhaan tässä kanssa kommentoida sen kumminkaan, miten tämä kisa nyt etenee. Itsehän tässä näet, että koko ajan mitä tapahtuu osioita, jotka ei ole kiivaasta tahdista huomaan työssä paljon kaupunkiin, kenelle tätä työtä. Nyt vähän panna sieltä kautta musiikkia. Kiitos tuo. Onkin jos emme ole hiljaa ollut pois, niin tässä ei lähdekään. Tuon tulee. Tuolla on kyllä punaisemmassa ihan uudet ruutit. Ja väliaikaisesti meillä on kuplavolkkarien määrä tällä hetkellä. Nyt jatkuu 2015 kuplaa tällä hetkellä. Paikalla homma paisuu käsissä Teemme Heikala, ja se on oikein. Tätä kautta Heikala Kaapareilla kiintoisaan, mitä tällä hetkellä. Joo, mekaanikko tulee Tekka-autoja ja en tajua, mistä mennään. Tulee kyllä näille Kaapareilla oikein irti. Että nämä ovat siis täysin tällaisia kuntoisia autoja, että niitä ei mitenkään, jos aletaan puhuta. Ja nyt ollaan takaisin siihen vaiheeseen, itse asiassa molemmat ottaa se työväiseen, että molemmat tuosta koneen alapuolella ja koneen. Kyllä se lähti tässä Turun miehellä näyttää jo liikkumaan tuo kone, ja selvästi katsotaan itse, kyllä kone nousee. Eli näyttää tässä vaiheessa siltä, että niihin näyttää itse siltä, että kone kyllä liikkua tuolla ihan pikkuhiljaa. Silloin toisella loppu kierteet. Kumpi menee sitten panemaan alkaa, niin pitää tehdä tässä alakautta yli. Niin, ne pitää alakautta yli. Ylällä. Nyt on vähän sanottu, että yrkinyt ei kuitenkaan vielä tässä vaiheessa valmis, mutta siinä sitten enää muualla aikaa tehdä ja hyväksellä tulee aika aina, koska mekaanikasta katsotaan, että nyt lähtee mitä aina kohta, kun kyllä aina kun kohtaan, koska se lähtee ilmeisesti tuolta aivan alas. Ilmeisesti tuolla katsotaan siihen vaiheeseen, että tuolta sieltä nostaa, sitten huomaa, että nyt tuolla se tippua, tai se tippua, mutta tiedä miten käy tippuilla hyvinkin. Tuolta kun se kumminkin valmis, hän näyttää täällä. Tuli liian alastelma, mutta kuitenkin aika pidemmän tässä vaiheessa poikki. Mitä mekaanikka raudankannossa koneelle ei tullut, ja voin kertoa, että aika tässä vaiheessa 7 minuuttia tippuuko sekin yhtä sähäkästi alas, ja ainakin ehkä nopeutaisi aikaa. Mutta on yli 8 minuuttia mennä tällä hetkellä, mitä ei ole käynyt. 8,5 minuuttia aivan aina kuitenkin mennä, että pystyy olla 10 minuutin mennään. Uskoisin, että mennään. Nyt se laskeutuu, sieltä hieno säätöä. Laskellista säätöä, ja kohta koneella on alkaa. Hyvä Turha! Suomesta, numero 52, ja tuli asioita,
Älä lähde mihinkään. Kato vaan toiseen auki. Mä taisin lähteä ulos kuvaamaan, enkä ikinä löydä ennen kuin on kremmi. Voidellaan kulit valmiiksi, että saadaan tämä jonkinlainen suhteessa. Jere, nostattu vähän perään, niin lähtee sotimaan helpommin kenties. No niin. Ja ilmeisesti jälleen pitäisi. Se veli kyllä ilmassa tyhjää ja tulee tähän. Pidetään vähän paikalla, että siellä saa sotia. Ja siitä on saatu erittäin nollatöitä järjestelmä tavalla lisäksi rakenteellismalli. Ja nyt ilmeisesti kuulipolttaa. Siinä kun se mennään toimitsijoilla vähän auttajamaan, Jeremyä ja muut, mikä on noin jälkeenä, niin sitä vähän lähtee ja puhutaan, niin sotiminen lähtee helpommin matkaa. Tämä ei tarvitse öljyä. Ei kun tavallinen kupla. Ja siinä testaatiin. Ei tarvitse pyörähtää, kun yhden kerran on voitettu. Ja siinä on siis se. Thank you.